-21 pakkasta ja ei ollut auto lämmittä. On melko jääsässä. Sulaakehan tuo oli palannut näköjään, en tiedä miksi. Tämä lasiinpesunesteillä vähän sulatan lasia, niin ei, kaikki on jäässä. Eikä siinä vielä kaikki. Ja jos tuo takin vetoketju, nyt ei saa takkiakaan kiinni. Kyllä se lähti hyvin tämä aamu. Tosi hyvin. Taas sama ongelma nyt kärryn valojen kanssa. Jaha. Näissä ei kyllä oo mitään vikkaa, eikä nuissa. En tiedä, pitää ruveta etsiä tuolta kärrystä. Kato nyt, se löyti heti. Helvetti. Tuo kamera on ollut varmaan 5 vuotta tuolla varastossa ja no ei siihen saa kyllä yhteyttä, mutta nyt se lähti toimii vipit ja kaikki. Tai siis yhteydessä on, mutta kuvaa ei näy. Ja onko sieltä moduulit palannut aikaisemmin? En tiedä vielä, voi tää kokeilla, vaihtaa vähän johtoa. Joo, lämmitetään vähän moottori. Saapa nähdä, lähteekö tää käyntiin. Koko ajan tippuu akkujännite. Ei mitään. Moottoriohjauksen häiri. Ok. Punainen. Ai vittu. On niin jääsää perkelettävääkin. Ei. No niin, laitetaan laturiin tämä. Ei oo pitänyt virtaa. Ei lähtenyt käyntiin. Annetaan laata ja lämmityksessä ja lämmityksessä. No nyt siellä olisi virtaa, kokeillaan. Lähti se käynti. Joo. On kylmää hydrauliikka. Hyvin ne lämpiää tulla. Käyttää aggregaattia päällä. On 18. No eipä tarvinnut tänään lähteä keikalle. On niin kylmä. Ajetaan lämpimään tämä, niin toimisi tuo hydrauliikkakin vähän paremmin. Kattelin tuossa, oli päivittynyt nuo sähköhinnat. Tänään on ollut 50 senttiä ja huomenna on 60 ja parhaimmillaan jopa 80 senttiä kilowattitunti. Ei jumalauta, mitä vitun paskaa tämä on. Kyllä mä sanon, että mä lähden heti tältä Suomesta vittuun, kun tämä on mahdollista. No joo, kyllähän siinä riitti melua ja mäiskettä tuolla hallilla. Kaikki teki jotakin, hei. Saatana mikä möly koko ajan. Joo. Eipä siinä paljon. No olihan siinä pari vehettä, mitä tänään tuli kuntoon taas. On aika hiljasta kyllä nyt. Lupasin jollekin noita Ruottin tölökkejä tuolta, kun niitä on kertynyt tonne autokatokseen ja
Ne oli kuulemma jäätynyt sinne maahan kiinni. Pitää lähteä niitä repiimään sieltä. Joku tulee hakkeen tuossa kohtoneen. Pääsee niistäkin eroon. Ei tuu paljon itellä vietyä noita ruottintölökkejä. Niin harvoin käy ruottiset. Saa viiä kuka haluu. Niin ja se kamera, se kaukokamera, niin ei siihen saanut yhteyttä, vaikka mitä teki. Sitten se meinasi se myyjä, että siinä on joku komponentti sieltä mennyt rikki, että se olisi 250. Että ei nyt paha, jos sen laittaa johonkin tablettiin esimerkiksi sen ohjelmaan. Mutta on kalliita nuo uudet systeemit sitten. Vähän millä ominaisuuksilla haluaa, niin 5,5–9 000 euroa kamera. On niillä hinta. Mutta tuolla nyt voikin tehdä vaikka mitä. Sieltä pystyy laittamaan jotain vaikka koirahaukuntaa tai sireeneitä ja mitähän kaikkia sieltä pystyy laittamaan. En tiedä onko sillä kaiutinkin siellä vehkeessä. Nyt mä otan koopterin kimpussa. Mä vettiin tästä toiselta akulta tuohon kiinni, niin silti pallaa valo. Mikä tässä on nyt niinkö homman nimi? Jos mä tämän laitan kiinni, niin joo, valo syttyy. Ei mitään väliä kummin päin täällä. Oi vittu. En tiedä, pitääkö mun tuo yksi miinusjohto katkaista tuolta, mutta kun se vaan tulee tuolle valolle sitten. Katsotaan mitä tämä tekee. Noin pyörittää. Sitten tuo päälle. Kyllä se ehkä paremmin pyörittää. Lampaa uudelleen tuo päälle. Kyllä se auttaa. Miten käy, jos laitetaan tämä lämmitin päälle? Oh no. Polttiko se jotakin? Oi vittu. Tuohan on nyt pois päältä. Nyt se olisi päällä. No tuohon akkuhan se ei vaikuta nyt, kun tuo pois päältä. Joo, lämmitintä ei kärsi olla päällä, kun tuo toinen akku on pyhistetty. Nythän meillä on lämmitin päällä. Ei se kyllä kovin lämmitä. Joo. No ei se kyllä kovin lämmitä tätä pukkautta. No ei me tarvita mutta se pitää sitten vaan katsoa, että se muistaa laittaa pois päältä tuo toisen katkasimen. Tuohon me saadaan tuosta pois. Startapesa auttaa ja tuo. Se jaksaa laatakin sitä akkua vissiin. Otetaan pois päältä. No siinähän se olisi läjäsä. Johtoja nyt en sen paremmin. Tuohon oli pakko vetää reikäraudalla. Ei liiku mihinkään. Nuo piti vettää nippareillakin, ettei lähde irti. Sieltä puhaltaa, jos puhaltimen haluaa päälle. Tuosta. Näkyykö täältä punainen valo, jos sammutetta?
Kyllä siellä moottoritilassakin punainen valo, niin sen kyllä näkee. Näkee jos tuo jää päälle. Joo, ja lisää virtakatkaisin on tuossa. Mutta siinä ei pala valo. Koska se ei onnistu näin, että on katkotaan kahta akkua. Mutta ei se haittaa, se toimii, kun laittaa päälle. Siinä on vielä starttireitäkin. Tuosta vaan kaasaria. Ilman putsaria menoksi. Joo. Se on hyvä. Ihan siisti tuolla Jemma sanoo katkaisimen. Siis kytkintä, mulla on vääränlainen kytki. Sitä ei saa toimia tuolla 2 akun välissä, että se erottaa sillä kytkimellä, että sen valo saa toimia. Koska se on tarkoitettu niinku jonkun virtalähteen väliin. Just niin kuin se lämmiti siinä. Sillä se toimii oikein. Mutta sen sais, jos laitan relleen siihen toisen akun ja kytkimen väliin 30 ja 85, vai mitenhän se meni. Mutta enkä mä nyt rupia enää releettä laittaa siihen. Kyllä mun sulake pitää laittaa vaikka 15 ne. Mutta joo, muuten ihan hyvä. Laitetaan sulake siihen väliin ja annetaan sen valo olla. Loput. Kyllä se poitsu varmaan se huomaa sitten aina, että pitää olla samassa asennossa ne kummatkin kytkimet. Tänään illalla aika poitsu hakia se mopo, jos mä ei saa palaamiksi sen. Mutta joo, sitä ei kärsi laittaa sitä puhallinta päälle, jos sulla on kummatkin akut kytketty yhteen. Sitten se rajoittaa ne kierrokset. Elikkä siitä taas tullaan siihen ongelmaan, mikä oli. Eli se käyttää virtaa liikaa. Tai akku on rikki tai joku tänne. Joo. Semmonen löytyi taas siinä. Kaikkia sitä oppii. Kaikkia oppii. Kun muistaskin vielä aina tämä sama homma. No niin, siinä on sulake. Aika iso kyllä, mutta ei löytynyt muuta. Joo, no niin. Meinas unohtua tuo sulake. Kyllä se siinä nyt taas. Saa poitsu hakia tuo sitten tänne, jos haluaa. Hui helvettikaan kylmä. No niin, nyt sisälle.